Päivi Räsäsen vankilaan, kulkematta lähtöruudun kautta. Ajattelin vaan ilmoittaa, että mielestäni Päivi Räsänen, kristillisdemokraatit, tulee tuomita vankeuteen vihapuheesta. Mielipiteeni perustuu siihen, että jos kristillisdemokraatit on niin jumalattoman kyvytön minkäänlaiseen omien touhujensa arviointiin, että he lähtevät kaventamaan suomalaisten sananvapautta samaan aikaan, kun heidän ex-puheenjohtajansa on käräjillä vihapuheesta, joutaa Päivi oikein hyvin sinne linnaan laskemaan tiilenpäitä. Kuinka vihjeetön pitää olla, että samaan aikaan, kun oma entinen puheenjohtaja on sananvapaus käräjillä, lähdetään kaventamaan sananvapautta muualta? Miksi Suomessa pitää nyt vuonna 2023 kieltää holokaustin kieltäminen, kun pärjäsimme vuodet 1945–2022 ilman tällaista täysin naurettavaa lakia? Kuinka vihjeitön pitää olla, ettei ymmärrä, että tällaisen lain saattaminen voimaan laittaa Suomen Venäjän kanssa samaan porukkaan? Tämä laki nimittäin on voimassa Venäjällä. Ja ylipäätään tämä mitä typerin laki on voimassa maailmassa suurin piirtein 16 maassa, kun maailmassa on noin parisen sataa valtiota. Yhdessäkään Pohjoismaassa tai Amerikassa tällaista ääliömäistä lakia ei ole. Ja tuliko mieleen, että nyt antisemiitit pääsee kertomaan, että juutalaiset pakottivat Suomen hallituksen kieltämään holokaustin kieltämisen Suomessa, ja että ne siellä taustalla vetelevät suomalaisten poliitikkojen naruista. Ja kaikki asiat kylmästä kaurapuurosta ananakseen pizzassa on juutalaisten syytä. Että tuli nyt sitten kaikkea noin 3 Suomessa asuvaa juutalaistakin tässä sivussa kiusattua, mutta eihän sillä ole mitään väliä näissä pellemaailman typeryysolympialaisissa, joissa haetaan äärimmäisen vajakkiuden kultamitalia säätämällä niin tyhmiä lakeja Suomeen vuonna 2023, jotka eivät mitenkään liity mihinkään missään ikinä, mutta kaventavat täysin absurdilla ja idioottimaisella tavalla suomalaisten sananvapautta ja toimivat erittäin huonona ennakkotapauksena eteenpäin mentäessä, johon nojaten voidaan jatkossakin kieltää muutakin puhetta, kuten esimerkiksi Päivi Räsäsen puhe. Peili. Katsokaa kristillisdemokraatit peiliin. Siellä se syyllinen on. Teidän kaltaistenne hattarapäiden takia teidän ikioma pärdenne on nyt sananvapaus käräjillä. Te itse olette se syy. Te olette syy omaan vainoonne. Juuri teidän lailla ajattelevat ihmiset ovat syyllisiä. Te sahaatte omaa oksaanne ja meidän kaikkien muiden siinä samalla. Ja RKP hiljaa siellä nurkassa. Teidän ei nyt ainakaan kannata sanoa tästä yhtään mitään. Ja tiedätte aivan hyvin itsekin miksi. Kotitehtäväksi jätän sinulle, hyvä kuulija, laskea kaikkien toisessa maailmansodassa holokaustattujen juutalaisten numerot yhteen ja saada niistä 6 miljoonaa. Jos epäonnistut, joudut varmaankin pian vankilaan, niin kuin Saksassa on nykyisinkin tilanne. Onnea matkaan ja muistakaa pyöristellä tarvittaessa lukuja sillä tavalla, että A plus B plus C on 6, riippumatta siitä, mitkä arvot kyseessä olevilla muuttujille satut internetin syövereistä löytämään. Kiitos kuuntelusta. Jälkikirjoitus. Ei turhaan sitten muistella Armenian kansanmurhaa, Ukrainan holodomoria tai mitään muutakaan vastaavaa holokaustia, koska on vain yksi holokausti, sinun herrasi. Älä pidä muita holokausteja. Jälkikirjoituksen jälkikirjoitus. Veronmaksajien rahoilla tullaan myös jatkossa viettämään joka vuosi jotain ihmeen holokaustin muistelupäivää. Sen ainoan oikean